Lähtö hyväksytään yksi hetviina, pitää sisärallata johtopaikan 4 tähtiä Aurasen rinnalle, 3 pappan parassa ja johtavan kantaan hitaasti käynnistyy 2 Elias Jonetarista ohittaa jo 6 Sisuvius ja 11 Riku Rilla. Sisärataa seuraavana 5 Rilon taika ja kärjestä laukkaa 1 hetviina, näin 4 tähtiä Aura perii johtopaikan. 8 IP Sankarin ravaa 5. sisärataa pitkin takana aina 7 Lover. 9 Holari laukkasi pahoin alkuun ja on jäänyt muista todella paljon. 6 Sisuvius kyselee ja kärki paikkaa numerolta 6 tähtiaura ja kärki kaksikko vie vauhdilla ja 6 Sisuvius kärkeen sen nimiin avauspuolikas ja tämä on paalulta kellotettuna 25,0. Puolitoista kierrosta on matkaa maaliin toisessa lähdössä hashtag matkalla kunkkareihin lähdössä haastaja vastaan huippudivisioona karsintaa mennään. 4 tähtiaura jatkaa johtavan takana ja vauhti selkeästi rauhoittuu ja muut tavoittavat kärki kaksikon. 3 papan paras sisärataa 3. 4. 11 Rikurilla, 2 Elias Jonetar etenee toista rataa ensimmäisenä takanaan 7 Lover ja 1 hetviina on löytänyt laukkansa jälkeen paikan 3. ulkoa. Ollaan kartumassa etusuoralle. 5 Rilon taika on 5. sisällä ja 6. sisältä 4. ulos 8 IP Sankari. Etusuoraan tullaan ja 6 Sisuvius haki kovassa avauksessa kärkipaikan ensimmäisellä takasuoralla kellottaa 1000 metrin välein jääksi 29.03.3 ja mentiin toinen puolikas, eli todella maltillisesti lähdetään viimeiselle kierrokselle. 2 Elias Jonetar on johtavan rinnalla, 4 tähtiaura seuraa johtavaa, 7 Lover toisessa ulkona, 3 pari 3 pappan paras 1 hetviina, 11 Rikurilla 4. sisärataa pitkin, 5. 5 Rilon taika ja 8 IP Sankari 4. toista rataa pitkin. Tallikaarteesta on 800 metriä matkaa maaliin. 6 Sisuvius johtaa, 2 Elias Jonetar jatkaa johtavan rinnalla ja alkaa nyt antaa kärki hevoselle painetta. 4 tähtiaura seuraa johtavaa, 7 Lover on toisessa parissa ulkona, 3 pappan paras 3. ulkona, 1 hetviina 3. ulkona. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja vauhti on hyvää. 3. puolikas mennään aikaan 29,5 ja lähdetään viimeiselle 500 metrille. Kärjessä jatkaa 6 Sisuvius, 2 Elias Jonetar on aivan johtava rinnalla, 4 tähtiaura seuraa johtava, 7 Lover on toisessa ulkona, 1 hetviina 3. ulkona. Vielä ei ole kirja aloitettu. Kärjessä pitää hyvää vauhtia 6 Sisuvius, sen takana vailla kiritillään 4 tähtiaura, sillä 2 Elias Jonetar jatkaa toisella ja sen rinnalle kiriin 7 Lover, kun on 2,5 metriä matkaa maaliin, Lover tulee hyvin. Loveria seuraa kirissä 1 hetviina, joukko 3 pappan paras on päässyt nostamaan toiseen ulos. Loppusuoraan tullaan. Ne 6 Sisuvius johtaa, 2 Elias Jonetar on sitkeä rinnalla, 4 tähtiaura johtavan takana pussissa, 100 metriä matkaa maaliin, 6 Sisuvius hallitsee, 2 Elias Jonetar on kakkosena, mutta sisällä pääsee puikkaamaan 4 tähtiaura ja se tulee kakkoseksi, 1 on 6 Sisuvius. Viimeiset 500 metriä 24.0, siistä Femmundra miettää Tsukufyra 0. Seuraavan lähdön 3 esittelyyn 10 minuuttia. Tio minuuttia Tilde Villering, lop 3. Lähdön 2. Voittajaksi vahvistetaan numero 6 Sisuvius. 26.9 voittoaika. Sisuvius on kyllä juoksija. Siitä ei mihinkään pääse. Kunto on hurja ja terveystilannekin nyt ilmeisesti ihan kohdallaan, Hannu. No nyt on joo, parantaa koko ajan vaan menossa. Parantaako se terveystilannettakin? No siis sanotaan, että nämä tartit, niin ei pienintäkään vastoinkäymistä, ei minkään näköistä, että mieluummin notkistuu vaan aina joka tartista. Tänään suoraviivainen taktiikka, 2:5 avattiin paalulta, niin kyllä se teille oli 22 lukemia se ensimmäinen 500, tuntuiko siltä? No se meni kyllä vähän liian kovaksi nyt, mutta kun mä katsoin sitä, että miten se lähtee meneen siitä ja mä ajattelin, että kai se täytyy sinne koittaa, mutta
sitkeessä oli keula. Joo, mutta ei se ollut sitten lopusta pois. No ei tällä kertaa ainakaan, ei näitä nyt tietysti tällä en pitäisi kovin monta kertaa ajella. Miten sä olet kevättä suunnitellut hevosin kanssa? No ei kai tässä mitään, tämä finaalikierrokselle tähdätään ja siihen joku tartti väliin, niin sitten katsellaan taas eteenpäin. Onko mitään muita isompia maaleja kuin se finaali kesää ajatellen vaikkapa? No ei, hevosen kanssa mennään sen ehdoilla ja katsotaan sitten päivä kerrallaan, miten homma etenee. Onnea, Hannu. Kiitos. Lähdön 2. Hashtag matkalla kunkkareihin lähdön voittaja on numero 6 Sisuvius. Jouko Yrjönen on Sisuviuksen kasvattaja. Jouko Yrjönen yhdessä Riitta Kangasmäen kanssa omistavat ja Hannu Kampuri ohjasti ja valmentaa. 26.9 ajalla tuli tänään voitto ja se oli Sisuviukselle jo kauden viidenteen starttiin kolmas täysosuma. Lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa Tiia Elokaski. Lähdön 2. Vahvistettu tulojärjestys on 6-4-2. 6-4-2. Ordningsföljden i mål. Ja toto tulos lähdöstä 2. Voittaja kerroin 1-56. Sijakertoimet 1-19, 1-55 ja 2-70. Kaksari kerroin 3-62. Lähdön vaihto 25 135 euroa. Totoresultaat Lopt Vaughan Winrods et 56, Spelboplats et 19, et 55, Ot Vaughan Schytti. Tvilling 3, 62.